Puhtaampaa, siksi halvempaa. ST1. Autolämmön markkinajohtaja, Originaali Defa. Continental-renkaat takaavat turvallisen pidon Kaaran koeajoihin. Kaikille hyvät kaupat. Tori.fi. Seurataan alkuun Tovi Lamborghinin osastolla uuden Asterio-konseptiauton esittelyä. Kyseessä on italialaismerkin ensimmäinen hybridimalli. Tehoa ja ylisanoja ei puuttunut. We at Lamborghini always invest in new technologies and we deliver the unexpected. Ladies and gentlemen, the new Lamborghini Asterion LPI, I stands for Ibrido, it's Italian for hybrid, 910-4. This is a concept car and it's the first Lamborghini with plug-in hybrid technology. The design is new and unexpected, but as we believe, this is a perfect match for this car. The name Asterion is coming from the Greek mythology. It was the name of the Minotaur, a hybrid figure breed between man and bull. We are combining emotion and innovation, and we are adding a new dimension, the dimension of the sustainability. Suomalaisittain yksi tärkeimmistä Pariisissa esillä olleista uutuuksista on totta kai uusi Volkswagen Passat. Vuodesta 1973 myynnissä ollutta Passatia on myyty jo yli 22 miljoonaa kappaletta. Uudelta kahdeksannelta sukupolvelta on siis syytä odottaa paljon. Ensinnäkin kasvua on tullut joka suunnassa. Toiseksi TSI ja TDI-moottorit ovat aiempaa tehokkaampia ja vähäpäästöisempiä. Totta kai. Kolmanneksi uudesta Passatista tulee markkinoille myöhemmin myös ladattava hybridi, jonka toimintamatka pelkällä sähköllä on 50 kilometriä ja kokonaistoimintamatka noin 1000 kilometriä. Toinen suomalaisia kiinnostava uutuus Pariisissa on uusi kolmannen sukupolven Kia Sorento. Auton ulkonäkö on muuttunut sen verran maltillisesti, että ainakin allekirjoittanut ensin epäili, että kyseessä on vain kakkossukupolven facelift. Näin ei kuitenkaan ole, vaan auto on täysin uusi. Ulkomuoto ja huomattavasti enemmän muuttuneet sisätilat vahvistavat tämän. Uusi kasvanut Sorento saapuu Suomeen vuoden 2015 alussa. Seat esittelee Pariisin autonäyttelyssä uuden Leon-perheen jäsenen jatkuvatoimisella nelivedolla varustetun Seat Leon Experience-mallin. Viisiovinen Leon, kolmiovinen Leon SC, Leon ST Farmari sekä Leon Cupra saavat myös farmarimallisen isoveljen, jolle kelpaa vähän vaikeakulkuisempikin tieosuus. Auton neliveto edustaa uusinta tekniikkaa. Myyntiin tulevat myös nelivedon ja DSG-automaatin yhdistelmät. Levitetyt pyöränkotelot, etu- ja takaosan alumiiniset alustasuojat ja korotettu jousitus tekevät Leon Experiencestä tunnistettavan. Puhtaampaa, siksi halvempaa. ST1. Autolämmön markkinajohtaja, Originaali Defa. Continental-renkaat takaavat turvallisen pidon Kaaran koeajoihin. Kaikille hyvät kaupat. Tori.fi.